ihana yleisö. Oh my god. Mä olin meillä viimekin viikolla ihan kiva keikka. Oltiin Kaisan nimessä Lämpässä Antoni. Tehdään vaan kivoja keikkoja. Okei, seuraava kappale on mun viimeiseltä Stolen Hearts albumilta ja tän nimi on Slowly Burning, mutta tää ei kerro mistään tupakan pompasta. Tää on jotain ihan muuta. Okei, ja vähän niinku slow blues täältä. Thank you.
kirstoplan.